Hyvää Halloweenia sinne Videospacein katsomoon. Oi, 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 Videospacea juhlitaan Halloweenia koko lokakuun. Se on huomattu jo. Vaikka mitä ohjelmaa on ollut tässä justi. Ja livehän tulee sitten yhteiskatsolla ja semmoista tulee vielä tässä. Mutta hei, tänään mä puhun paljon paljon toivotusta filmistä. Sen nimi on Shining Hohto vuodelta 1980. Ja tän on ohjannut semmonen eräs veijari tuolta New Yorkista alun perin Queensista, kun hän oli sitten semmonen kuin Stanley Kubrick. Kyllä, kyllä. Kenties yksi ehkä kaikkien aikojen paras elokuvatekijöistä. Tai ei mitään kenties, vaan siis siitä ei ole kysettäkään, että niin kuin, eikö hän olisi jo. Niin kuin varsinkin tänään siis puhun tästä 4K Ultra HD -julkaisusta, mikä mulla on tässä skandinaavisena yhteispainos Ultra HD -levynä sitten, vai onks tää nyt sitten Nordic -levy, mutta anyhow, tämä sisältää Blu-ray -levyn ja 4K -diskin, mutta eipä mennä nyt asioiden edelle, ei todellakaan. Shining, siinä näyttelee Jack Nicholson, kenties yksi ehkä ikonisimmista rooleistaan, vähän niin kuin uusii tämän roolinsa tuosta Yksi lensi yli käenpesän, ja tämä on viimeistään semmoinen rooli, mikä vakiinnittyi Jack Nicholsonin tämmöisenä vähän offbeat-näyttelijänä, eli hän esiintyy yleensä sekopäisenä, psykopaattina, ja todellakin niin kuin tämä elokuva, joka perustuu Stephen Kingin saman nimiseen tiiliskivikirjaan, mitä en ole ikinä lukenut, niin oikeastaan ottaa sen kirjan, näin mä oon ymmärtänyt, että ottaa vaan kirjan sen, niin kuin sen premissin, eli perhe, joka menee pitää huolta tästä hotellista, ja sitten se alkaa tapahtua. Tämä Overlook Hotelli, mikä on siellä vuoristossa, niin sisältää pahoja henkiä, vai sisältääkö? Mikä mun mielestä on aina ollut yksi Shiningin vahvuuksia, että sehän ei ole varsinaisesti välttämättä yliluonnollinen kauhuelokuva, vaan ennen kaikkea psykologinen kauhuelokuva. Eli siis tässä niin kuin nimenomaan mennään tänne Jack Nicholsonin pään sisään, ja vaikka nämä elementit ilmeisesti kirjassa on, että tämä alkoholismi on siellä taustalla ja tämmöinen perheväkivalta, mutta niin kuin se on niin kuin se, tämmöiset teemat on ollut niin kuin se on se suola tässä elokuvassa, eikä niinkään tämmöiset haamut ja räyhähenget, vaan nimenomaan tämä Jack Nicholsonin tulkinta sitten miehestä, joka pikkuhiljaa lanttu lahoo ja sitten alkaa lätty lätiseen niin sanotusti. Stanley Kubrick on ohjaamisen mestari. Hän on tehnyt elokuvia muun muassa Spartacus ja Kellopeli Appelsiini ja semmoisen pienen elokuvan kuin Avaruusseikkailu 2001, mikä on yksi mun suosikkifilmeistä myös sekin. Mun mielestä Alienin ohella kevyesti kyllä parhaimpia science fiction elokuvia, mitä on koskaan tehty. Ja tosiaan niin Shining on yksi parhaimmista kauhuelokuvista, mitä on koskaan tehty. Sanoo sitten author Steven Spielberg, mutta tarkoitan Stephen Kingia, joka siis vihasi tätä alkuperäistä teosta sitten, kun tämä tuli, koska se niin kuin tekee niin erilaisia juttuja tämä elokuva kuin se kirja. Ja niin kuin sanottu, en ole kirjaa lukenut, mutta niin kuin uskotaan, että Kingia vitutti, kun satana Kubrick oli tehnyt oman hienon teoksensa siitä. Ja mä oon aivan varma, että tämä on parempi kuin se. Mennään tähän kohta, miksi mä oon aivan varma siitä, koska ajattelin sanoa muutaman sanan myös tästä Doctor Sleep-filmistä, jonka kattelin heti kun kattelin tän, niin mä ajattelin, että oi, kun kerta Netflixiin oli tullut Doctor Sleep, niin meikäläinen kattoo tän niin kutsutun jatkoonsa heti perään sitten, ja mennään siihen myöhemmin. Shining on tosiaan, niin kuin, se on erittäin tiivistunnelmainen jännäri, ja tässä on kans kaikki kohdillaan. Se on niin kuin henkisesti raaka filmi, kyllä, että niin kuin Shelley Duvall, mikä näyttelee tätä Jackin vaimoa, niin siis tosiaan Nicholsonin roolihahmon nimi on Jack siinä, niin sehän kävi läpi helvetin, kun Kubrick bustasi sen ballseja siellä kuvauspaikalla, pyysi ottaa sen otoksia. Mä en tiedä oikein mikä, että siinä oli sitten, että Kubrick sitten niin kuin halusi kiusata tätä
tätä Shelley Duvalia sitten. Se on siinä dokumentissa, ei tässä, mutta niin kuin, mä oon muutaman muun dokumentti. Olisiko se ollut se Life in Pictures, mikä muuten on, niin tosiaan, mulla on tämmönenkin versio. Niin tässä on tää Stanley Kubrick A Life in Pictures -dokumentti, niin puhukohan se siitä, että se oli, ei ollut kauhean kivaa työskennellä tämän Kubrickin kanssa. Tai sitten se on joku ihan toinen eri dokumentti sitten. Anyway, Kubrick oli vähän tämmönen täydellistä hakeva, siis niin kuin perfektionisti, että sen piti aina vaan saada niin kuin se paras otto, niin kuin huolimatta vaikka siihen kestäisi niin kuin, tiedätkö, päivä, että ne kuvaa jotain yhtä otosta, niin sitten siinä käytettiin päivän, kunnes Mr. Kubrick oli tyytyväinen. Joku tietysti voi sanoa, että se on ehkä vähän huono ominaisuus elokuvaohjaajassa, mutta niin kun jos nyt ottaa näitä referenssejä, mitä tässäkin on, vittu Full Metal Jacket, motherfucking vittu avaruusseikkailu, kellopeli, appeisen Barry Lyndon. Ja miksi mulla on muuten tää boksi, niin siis mä en ole ikinä nähnyt Lolitaa. Se oli ainoa Kubrickin filmi, mitä mä en ole ikinä nähnyt, niin mä ostin tää sit joskus, kun halvalla sai tyyli joku 15 euroa tai joku. Mutta siis onhan tässä siis tää hyvä bonusdiski, missä on justiin tää Stanley Kubrick, A Life in Pictures, ja sitten tota toi Oh, Lucky Malcolm, eli Malcolm McDowell-dokumentti siinä myös. Mä tiedän, että tästä on se tota TV-filmi, se pitkä helvetin minisarja. Mä en ole sitä ikinä nähnyt. Mä antaisin siis annan aina Shiningille, mä oon nähnyt tämän varmaan kymmeniä kertoja elämässäni, aina tulee 5 tähteä, no doubt about that. Mutta sitten tää Dr. Sleep, niin voi vittu, siis ei jumalauta, se oli paska. Niinku siis sori, jos siellä nyt joku on, joka niinku rakastaa sitä yli kaiken, mutta siis mun mielestä se oli aivan sietämättömän huono. Siis mun tuli mieleen, siis tässä on tämmönen idea, että tää äijä Trainspottingista toi, sanoi toi Ewan McGregor. Se on tää Jack Torrancein poika, eli siis mikä on tässä tämä lapsi, niin mikä helvetti sen nimi nyt onkaan, niin hän on kasvanut isoksi sitten ja on alkoholisoitunut, koska hän näkee näitä kummituksia sitten joka päivä ja tai no, se oikeastaan on pystynyt niinku kontrolloimaan sitä, koska se oppi sitten tältä tota noin, niin Scatman Grothersin näyttelijältä, siltä janitorin haamulta, että kuinka ne voitetaan, niin oh my god. Eli siis, ja sitten tää on vanhaksi kasvanut, sitten on tämmönen mustalaisperhe, mikä sitten syö lasten sieluja tai jotain tämmöstä. Ja siis nimenomaan semmoitteiden lasten, jotka voi nähdä, tai jotka niinku shine, tiedäksä. Se on niinku niiden ruokaa. Eli tää on vähän niinku Sleepwalkers tulee juoneltaan mieleen. Ja sitten tää Ewan McGregor niinku lyöttäytyy yhteen tämmösen mustan tytön, 10-vuotiaan tytön kanssa, ja nyt sen ne lähtee niinku, tiedätkö, etsimään tätä porukkaa. Ja ne houkuttelee lopussa sitten tämän porukan sitten tänne Overlook Hotelliin, tai oikeastaan sen niinku bossin, tän hattupäisen mustalaisnaisen. Tai ei sitten mun mielestä edes sanota, että ne on mustalaisia, mutta annetaan kyllä ymmärtää, mutta niinku ensinnäkin tää muija, jolla on se hattu päässä, se on ihan liian hyvän näköinen niin kuin ollakseen mitenkään niin kuin uskottava tämmöiseen tota noin, niin, rooliin. Ja sit B toisekseen, siis mulla tuli mieleen enemmän Harry Potteri tästä koko paskasta. Ja siis tää vittu filmi kesti melkein 2,5 tuntia, varmaan ehkä ylikin. Ja siis mun mielestä tässä oli vaan yksi hyvä kohtaus tässä filmissä, missä tää hattupäinen muija leijui sillain jossain astraalitasossa, leiju sen, niin kuin sen tytön huoneesta sisään. Ja sitten tässä oli vielä käytetty se tosta niin kuin Dreamcatcherista oli käytetty se yksi idea, että niin kuin tää, se pieni tyttö houkutteli tämän muijan niin kuin, sen niin kuin mieleen, ja sitten mielessä oli niitä lokeroita. Ja sitten se teki sen ansan sille mustalaismuijalle. Mä olin sitten, oh my god, niin kuin siis okei, tässä saattaa olla samoja hahmoja kuin Shiningissa, mutta niin kuin, come on, motherfuckers, niin kuin, tää ei todellakaan, tai todellakaan ole mitenkään niin kuin, tiedätkö, look and feel, tai niin kuin, siis tunnelma ylipäänsä, niin tää ei mitään, tää on aivan eri elokuva, tää Doctor Sleep. Tää on enemmän tämmönen fantasiatrilleri kuin, niin kuin oikeesti niin kuin Shiningi. Eikä tarvi välttämättä olla, mutta siis kyllä huomaa, että jos, siis kirjoittaako oikeasti Stephen Kingi tämmöistä potaskaa, jos se on ilmeisesti tykännyt tästä, se oli executive producer, taisi olla siinä Doctor Sleepissä, niin okei, siis niin kuin, joo, varmaan sen mielestä on tosi hyvä, mutta niin kuin mun mielestä se oli tylsistyttävä, ylipitkä, lapsellinen ja paska. Ja plus vielä ne tietokoneefektit, ne oli vitun paskoja. Se oli ihan vitun naurettava filmi. That's it. Vittu, Doctor Sleepille 1 tähti.
Mulla on siis Shining, tää on tää alkuperäinen kotimainen julkaisu Blu-rayna, missä lukee siis Hohto. Tämä on mulla, mulla ei muuten oo sitä isokoppasta VHS ikinä ollut. Mä oon sitä monta kertaa huutanut, mutta sitten on mennyt 50 se hinta, niin mä oon luovuttanut jo. Sitten tosiaan, niin kuin mä näytin, täällä oli tää Life in Pictures-kokoelma, minkä mä astin sen Lolitan takia. Eli siis käytännössä mulla on kaksi Blu-rayta tästä Shiningista. Ja sitten tota noin niin, tietysti, no oikeastaan mullahan on kolme Blu-rayta, koska tää, tää boksi sisältää myös Blu-ray. Mun mielestä nämä on, siis nämä on ekstroiltaan kaikki levyt on täsmälleen samanlaisia, eli siis tuttuun low life, tiedätkö, säästetään vähän jostain tyyliin tässä Ultra HD:ssä. Näitä ekstroja ei ole tossa, tossa tietenkään 4K UHD-levyllä. Mutta siis samat ekstrat tässä on tässä Blu-rayllä kuin tässä alkuperäisessä, ja ne on semmoitteet kuin kommenttiraidan Steadicamin keksijä käyttäjä Garrett Brown. No tosi mielenkiintoinen kommenttiraita valinta, siis joku kameran, spesiaalikameran käyttäjä, en ole ikinä kuunnellut. Ja historiatsija John Baxter on myös hänen kanssaan siinä. Joo, en ole kuullut. Voi olla hyvä, voi olla huono, en tiedä. Vivian Kubrickin dokumentti, näin tehtiin Shining, Hohto vaihtoehtoinen kommenttiraidan kerä. Kolme lumoavaa uutta lyhyt dokumenttia. View from Overlook, Crafting the Shining, The Visions of Stanley Kubrick ja Wendy Carlos Composer. Ja siis tässä on täsmälleen samat tässä 4K UHD, siis Blu-rayna mukana nämä. Ja samat muuten on tässä Stanley Kubrick. Kubrick-versiossa, koska siis tämähän on yksi ja ainoa levy. Mutta kuitenkin sentäs nämä labelit ovat erilaiset näissä bokseissa. Katsotaan, minkälainen labeli täällä Life in Picturesissa täällä sitten on. Ihan piru. Täälläkin on erilainen Shining-labeli sitten. Että tässä on kolme erilaista levylabeliä näyttäisi löytyvän tästä, tästä veijarivilmistä. Mutta se ehkä on oleellisin ekstra tässä Shiningissa on se, että ensimmäistä kertaa Euroopassa, mun tietääkseni, ainakin ensimmäistä kertaa Suomessa, nähdään Shiningista tää pitkä versio tällä levyllä. Shining on 24 minuuttia pidempi tää amerikkalainen versio, mikä siis tuli ensiltaan USAssa silloin joskus 80-luvun alussa. Kun tää tuotiin Eurooppaan sitten varmaan kuukautta paria myöhemmin, Kubrick päätti lyhentää tätä vielä sitten 24 minuuttia enemmän. Ja tää eurooppalainen versio on oikeastaan mulle se versio, mikä on mun mielestä oikea versio, mikä mun mielestä pitäisi nähdä kaikkien. Se tuo paljon enemmän esiin tätä, että niin kun Jack Torrance on oikeasti pahoinpitellyt tätä Danny-poikaa. Niin se oli muuten Danny. Joo. Ja sitten tota noin, niin se poika, se tullaan paremmin selville, että tämä poika on selvästi niin kun Shine. Ja se niin kun, no, siis selitetään enemmän. Mutta mun mielestä sitä ei tarvi. Tätä ei tarvi mitään näitä selityksiä tehdä. Ja sitten merkittävä poisto tässä myös on, että loppukohtauksessa, kun tää Shelley Duvall juoksee ympäri Overlook Hotellia, niin siellä on semmoinen kohtaus, missä se eksyy sinne, niin kuin sinne juhlasaliin, ja se on niin kuin täynnä niin kuin luurankoja. Sitä ei ole ollenkaan tässä tota noin, niin eurooppalaisessa versiossa. Lieneekö Kubrick poistanut sen, että tää on vähän hölmö? Niin kuin se ehkä vähän on, mutta mun mielestä oli siisti nähdä se kohta. Se mä oon joskus aikaisemmin nähnyt, mulla vissiin oli joskus joku USA-DVD tästä. Siis ainakin mä luulen nähneeni, mutta niin kuin, kuitenkin nämä, mun mielestä nämä poistot ei ainakaan paranna tätä filmiä, että siis ne tekee mun mielestä, siis kun ne on pois, niin tää leffa on paljon parempi. Se on paljon moniselitteisempi monesti, ja siis se on jännittävämpi. Ja siis niin kun, katsoja voi niin kun päättää itse, että okei, mitä hän toi tarkoitti tossa. Ja siis se on se, mitä mä oon tottunut näkemään tää, ja se on mulle se ainoa oikea versio. Ja mitähän vittua, niin kun siis tässä ei tietenkään Warner Brosin tyyliin ole mahdollisuutta katsoa sitä niin kuin alkuperäistä theatrical cuttia. Eli pitäkää hän kiinni näistä vanhoista Blu-ray-levyistä, jos semmoinen on ja jos teille tämä asia merkitsee jotain. Koska niin kuin, tässä on siis eurooppalainen versio ja tässä jenkkiversio. Ei ne nyt siis, niin kuin, tämä on mestariteos, oli se pitkä versio tai ei. Eli niin kuin, siis ei se nyt tee huonommaksi sitä, mutta ei se kyllä mun mielestä parannakaan sitä, että niin kuin, joku ajattelee aina, että joo, se pitkä versio on hevitysti parempi, mutta en mä ole. Mä en ole samaa mieltä. Ja tietenkään tässä myöskään ei ole ekstrana, tässä tai millään näillä muillakaan ole ekstrana sitä ihan sitä vaihtoehtoista loppua, eli tätä sairaalaan sijoittuvaa loppukohtausta, minkä Stanley Kubrick teki
kuvasi ja leikkasi sen elokuvaan, ja se poistettiin niin kuin päivä sen jälkeen, kun se oli ensi-illan jälkeen. Tämä on hyvin epätavallista, mutta kuuleman mukaan niin kuin, siis Stanley Kubrick päätti, että siis se oli julkaistu vasta niin kuin Los Angelesissa ja New Yorkissa, mutta anyway varmaan sadoilla screeneillä kuitenkin siellä. Ja Stanley Kubrick päätti, että niin kuin, vitsi, että niin kuin, mä haluan, että toi leikataan pois. Eli se kohtaus tulee siinä välissä, piti tulla siinä välissä, kun tota, näytetään, kun Jack Nicholson, niin se on sillä jäätynyt, tällään kamera zoomaa siihen, ja sitten niin kun me siirrytään siihen Overlook-hotellin käytävälle, ja se zoomaa siihen niin kun valokuvaan. Niin siihen väliin olisi pitänyt kuulla tämä sairaalassa tapahtuva kohtaus, missä tämä hotellin omistaja tulee moikkaan tätä Shelley Duvalia ja Danny-poikaa siellä, ja antaa Danille samanlaisen tennispallon, mikä Jack Nicholsonilla, mitä se heittelee siinä yhdessä kohtauksessa, useimmassakin kohtauksessa. Ja Shelley Duvall ei ilmeisesti, niin kuin, se on ihan niin kuin paniikissa, ja se ei pysty puhumaan yhtään mitään ja tällainen, mutta niin kuin, annetaan ymmärtää, että he ovat selvinneet, ja sitten kuitenkin, mutta että Dannyn pojan päässä niin kuin viiraa. Mutta Kubrick oli sitä mieltä, että se pitää leikata pois, ja ihan oikeasti äijät meni niin kuin, tiedätkö, kiersi ympäri elokuvateattereita ja niin kuin kävi se, että hei, me halutaan tästä niin kuin kelasta pitää poistaa tämä parin minuutin pätkä tästä viimeisestä kelasta. Ja sitä ei ole sen ensi-illan jälkeen kukaan nähnyt koskaan. Se on todennäköisesti tuhottu tämä sairaalakohtaus kokonaan sitten, että sitä ei ole. Mutta semmoinen on hauska tarina tähän väliin, ja nyt sitten se kaikista tärkein asia, eli siis miltä hohto näyttää 4K UHD:nä. No, te katsojat varmaan olette siellä jo sitä mieltä, että Vilho aina kehuu ihan kaikkea, mutta siis minkäs teet? Siis mä oon toisaalta tässä ohjelmassa käsitellyt vain ja ainoastaan näitä siis tosi laadukkaita julkaisuja. Ja siis Alieni, Shining, Jaws, mitä muutama on käsitellyt, niin siis nämä kaikki on ollut aivan törkeen hyviä. Törkeä hyviä julkaisuja. Ja tää ei ole mitenkään se, yhtään se huonompi. Tää on Warner Brosin laatutuotantoa, kyllä. HDR, ja siis varsinkin tämän tyylisessä filmissä, missä on niinku tämmösiä paljon niinku kirkkaita kohtauksia, paljon niinku varjoisia kohtauksia. Eli siis kontrasti on tämän tyylisessä filmissä todella tärkeä. Ja koska Kubrick tekee helvetin tarkka silmän väreille, punaiset matot ja näin, niin tää HDR tuo nämä värit kunnolla eloon. Siellä justiin se Outlookin siellä piha-ulkokohtauksissa, niin tää valkoinen lumi tulee todellakin hyvin oikeuksiinsa. Ja siis, mä kyllä sanon, siis jos joku kuva ei mun silmään näytä yhtään hyvältä, mä lupaan sanoa sen, mutta siis mä en pääse sitä mitään. Siis niinku Shining on kevyesti niinku parhaimman näköinen tästä formaatista kyllä. Että, ja olisi kyllä erikoista, jos ei olisi. Joo. Kannattaako tää Shining päivittää sitten Blu-rayista tähän? No, mä en nyt verrannut tätä Blu-rayn kuvaa, mutta siis ainakin sen verran jo kannattaa. Siis jos sua kiinnostaa nähdä tää Jenkki-versio, niin siis kannattaa tää Blu-ray päivittää siihen. Koska siis tässä, mä tarkastin, niin tässä Blu-raylla oli myös tämä pitkä versio. Vaikka se on sama tehty, se on kuitenkin eri masteri. Joten voidaan olettaa, että tämä on tämä 4K-masterista tehty tämä Blu-ray-versiokin. Vaikka sulla siis ei ole DVD tai Blu-ray-soitinta, niin 4K-soitinta, niin siitä huolimatta tämä saattaa olla sulle mieluinen päivitys, koska tosiaan niin näet pitkän versio ja sitten tulevaisuutta varten sulla sitten on siellä sitten 4K Ultra HD version. Yeah! Mun mielestä ei mitenkään äänen suhteen mitenkään erikoinen. Mun tietääkseni tässä on ihan sama master audio kuin DTS 5.1. Eli samanlainen master audio kuin näissä varmaan kaikissa on ollut, että sen puoleen ei mitään maata mullistavaa, mutta siis hyvä raita se on, eikä se nyt mun mielestä Shining on ikinä mitenkään niin kuin boostailun niin kuin kauheasti millään monikanava äänellä tai syvillä taajuuksilla ja semmoisella. Tämä ei ole välttämättä mikään tämmöinen uuden kotiteatterilaitteiston referenssifilmi kyllä koskaan ollut, mutta joo. Kyllä, Shining on Shining, ja siis niin kuin tässä todellakin tältä lätyltä se todellakin shines, kuten Danny Boy ja sitten tämä Scatman Crothersi, mikä sen sukunimi sitten onkaan. Mahtava elokuva, mahtava paketti, vai onko? Meillä on tässä tämä tylsä peruspaketti, mä en tiedä onko tässä mitään special edition versio. Joo, siis kansikuva, se on ihan hieno, ei siinä mitään.
Mutta siis tämähän on alkuperäinen, tämä juliste on tämä Nicholsonin naama, mutta niin kun, ei tämä nyt mikään kummonen, mutta tämä on aika ikonin kansi kyllä tämä, tai siis juliste, että niin kun, olis ne voinut sitä kyllä käyttää mun puolesta niin kun ihan oikeasti, mutta niin kun, he päättivät sitten mennä tässä 4K-versiossa tämmöisen, tämän tyylisen, niin en mä nyt valita, siis joo. Yeah. Ei mulla enempää hohdosta. Hei, oletko sinä hankkinut 4K Shiningin? Aiotko hankkia? Jos et, niin miksi? Jos hankit, niin miksi? Kerro nää mulle kommenteissa. Jos sä haluat jotain muuta 4K-matskua nähdä, niin kerro siitäkin tosiaan ihmeessä kommenteissa. Ja kuten aina, muistahan, että voit liittyä kanavan jäseneksi. Painamat siitä liity ja siellä on mielenkiintoisia tukiaisetuja. Ja sitten voit tietenkin tukea kanavaa tilaamalla sen, jos et jo ole, ja painamalla sitä peukkua ylöspäin. Näin se homma toimii täällä YouTuben maailmassa, kyllä. Ja ennen kaikkea toivotan hauskaa Halloweenin jatkoa ja minä kiitän ajastasi, jaksoit näin pitkälle katsoa. Se on mahtavaa, arvostan. Ja palataan sitten seuraavissa kujeissa sitten. Seuraaviin kujeisiin sitten seuraava kerralla. Oi, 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 ai, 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 ai. This is the life of a VHS man.